Musta pätkätyömaailma on hirveän moniulotteinen. Eli on niitä ihmisiä, joilla on projekteja ja joilla on oikeastaan aika turvallinen elämä. Eli projekteja on niin paljon tarjolla, että kun toinen loppuu, niin on vähintään yksi tai kaksi tai kolme, josta voi valita siinä niin kuin edessä. Ja sitten on se toinen maailma, jossa niin kuin oikeastaan työttömyys ja pätkätyöt ja erilaiset elämäntilanteet vaihtelee, jossa työelämä on kauhean silppusta ja välillä töitä on niin paljon, että ei ehdi levätä eikä nähdä perhettä eikä ystäviä. Ja välillä sitten taas töitä on niin vähän, ettei tiedä millä tulisi toimeen ja millä vuokran maksaisi ja millä ruokaa ostaisi. Työkseni olen henkilökohtainen avustaja sekä tarjoilija. Molemmat on osa-aikaisia töitä. Tein 35 tuntia kuukaudessa henkilökohtaisen avustajan töitä. Se on vähän, kun ajattelee, että palkka ei ole kovin suuri. Mä saan palkkaa tästä työstä käteen 332 euroa kuukaudessa. Kyllä niillä työtunneillakin on merkitystä. Et jos niitä on liikaa, niin silloin ei jaksa. Ja jos niitä on liian vähän, niin silloinkaan ei jaksa, koska se toimeentulo nakertaa. Eli epävarmuus kai se keskeisin tekijä on, joka ihmistä usein syö. Ja kaksi osa-aika työtä, niiden yhteensovittaminen on välillä hankalaa. Päivät on pitkiä, 10-3 ravintolassa, 3-4-7 Helenalla ja sitten kotiin. Äitini, eläkeläinen, 70-vuotias, joka hoitaa meidän 4-vuotiaan ja 10-vuotiaan perustarpeet päivisin ja hoitaa 4-vuotiaan niin, että hän ei esimerkiksi ole päiväkodissa, vaan hän käy seurakunnan kerhossa ja äiti pyörittää sitä arkea siellä kotona. Ja se on aika turvatonta sellainen elämä, jossa ei ole niin kuin sitä jatkuvuutta, eikä pysty suunnittelemaan eteenpäin sitä omaa elämäänsä eikä omaa arkeaan. Minä monta kertaa ajattelin, että kuinka Mia jaksaa. Ja ihmettelen sitä, kuinka hän jaksaa. Jos mulla olisi vakituinen koko päivä työ, se on jotain sellaista, mitä mulla ei ole koskaan ollut. Tietysti rahaa olisi ehkä enemmän käytettävissä. Se tietynlainen organisointi, niiden viikkojen ja niiden päivien organisointi muuttuisi. Nyt meillä on niin kuin vuokratyömarkkinat, jotka toimii aika pitkälle bisneksen ehdoilla. Ja siellä ei kauheasti ajatella sen ihmisen tarpeita, vaan siellä ajatellaan firmojen tarpeita ja myydään sitä vuokratyövoimaa. Niin käännettynä tämä sama ajatus, mutta niin kuin sen työntekijän näkökulmasta, jolla ajatellaankin, että sulla on tota ja tota osaamista, että mä yritän etsiä sulle niin kuin ehjän työpäivän. Niin mä luulen, että tämän tyyppisiä rakenteita me tarvittaisiin enemmän, koska tämä työn muutos tuo sen, että yhä useampi ihminen tulee lyödyksi ulos työmarkkinoilta sen takia, että ne vaatimukset kasvaa. Ja sitten samaan aikaan tulee pirstaleisia työtehtäviä, joissa tavallaan työn osaaminen ei ole niin korkealle noussutta, että siitä selviää, mutta sitten taas siitä, niin kuin siitä elämästä sen työn ympärillä ja niistä pirstaleiden yhteensovittamisesta, niin siitä ei välttämättä selviäkään. Siinä voisi tarvita apua.